Maija, tutti pois. Hyvä. Hienosti. Laita tutti. Laita tutti. Hyvä. Tapu, tapu. Ota tutti pois. Hienosti. Aha. Oho. Tippu. Oho. Oho. Sano äiti. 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 Niin se tutti tippuu. Tää. Niin on, täällä oli yksi vähemmän. Laita tutti. Soittelee tos ihan kostos, mielenkiintoista kyselee. Laita tutti. En mä rupia vänkkäämään niinku anelemaan ketään. Hyvä. Jos oikein sanoa, että on tänään. Maija, hei hei!